Kesää ihmiset ja tunnelma. Tietysti lavatanssit on kyseessä ja kesän lavatanssit on meillä joka tiistai. 9 kertaa tänä vuonna on osa ohjelmassa tanssit. No, sitä on vaikea sanoa. Lava täyttää 60 vuotta tänä vuonna ja siellä on tanssia järjestetty niin pitkän ajan. Niin kaipa siinä joku sitten on semmoinen, mitä myy ei ehkä tiedä, mikä mahtaa olla se. Mutta luulen, että kun siellä ihmiset näkyy kesällä toisiaan, niin ehkä se tuomi sitten ihan uudestaan ja uudestaan niitä mitään. No kyllä, me lavoja kierretään kesäaikaa aina. Meillä on matkailuauto, että sen kanssa tulee kierretty aika laajaltikin. Että tuossa nyt viimeksi oltiin Vesivehmaan Jekkapiritillä. Ja Mäntsälä suurlavaa ja näitä tietysti lähialueella voi tulee täytyy. Kyllä. No täällä on aina mukava tunne. Silleen pieni viihtyislava. Thank you.